äijät, se on aika luoda uusi joukkue NHL:ään. Nimittäin Suomi-joukkue, mä oon luonut ihan uuden brändin. Helsinki Northern Lights. Northern Lights on niinku englannista käännetty sanasta revontuli. Eli Helsingin revontulet käytännössä. Mä halusin tämmöisen jonkun tämmöisen suomalaisen kulman, mutta kuitenkin tämmönen kansainvälinen nimi. Mä oon täällä luonut kaikki pelipaidat, kaikki areenat, kaikki valmiiksi. Ja mä nyt laitan tän joukkueen NHL:ään. Me tullaan NHL:ään uutena joukkueena laajennusdraftin kautta. Eli laajennusdrafti samalla kuin Vegasi ja toi Seattle tuli aikoinaan, niin. Me tullaan NHL:ään. Mä voin nopeasti näyttää teille nämä peliasut ja kaikki. Voitte kertoa nopeasti chatissa, mitä olette mieltä. Onko W vai L? Onko lit or not? Mut joo. Joukkueen logo. Minna sitä saatto vähän kysellä. Tuli tommoista tuli vähän kysellä, että oltais mukaan pöllitty niitten logoa, mutta mä en oikein tiedä, mistä puhuu. Mun mielestä ei oo niinku oikein perää siinä väitteessä. Mutta luodaan franchise ja laitetaan tää jengi franchiseen. Mä näytän nämä pelipaidat teille nopeasti tässä. Tässä näkee parhaiten täällä pelaan nyt muodossa. Mä yritin tehdä tämmöiset aika simppelit, mut kuitenkin niin kuin tyylikkäät. Noi ei ollut todellakaan ne. Eli musta, valkoinen on niinku pääväri, mut sitten vähän niinku revontuliväri, tommonen vihreä, sininen ja liila. Niin mun mielestä on aika hieno, mut kertokaa mulle. Oisko pystynyt parempaa? Mä olin tosi tyytyväinen, miten noi tuli. Mä tein noit niinku monta tuntia oikeasti eilen. Jengille areenaa ja maskottiin ja kaikki mahdollinen on kyllä kunnossa. Mutta nyt franchise-tila, uusi franchise-tila ja let's go. Toi on aivan helkutin hieno. Upea kuulla. Upea kuulla, että tykkäät. Noniin, sitten 33 joukkueen laajennusvaraus. Eli aloitan laajennusvaraukset 33 NHL-joukkueen kanssa käyttäen mukautettua kokoonpanoa. Kyllä. Ja tää on oma kokoonpano, mutta tää on siis tää EAN viimeisin. Eli täällä on kaikki Marchandit on Floridassa ja näin poispäin. Ja valitse joukkue. Täältä voidaan ottaa suoraan tää Helsinki Northern Lights, mitä ollaan laitettu tähän. GM:n nimi, Tammenpää. Siis kuvitelkaa, kun Suomeen tulisi oikeesti NHL-joukkue. Kuinka siistiä se olisi. Olisi ihan uskomatonta. Ja täällä on nyt Helsinki sit valmiiksi. Helsinki Northern Lights. Ai, kattokaa tätä. Ja hei. Vitsi, mä en näyttänyt teille. Mut siellä luo joukkue, niin siellä voi näyttää, tai siellä on paljon eri. Mun on pakko näyttää teille ennen kuin me lähdetään tähän. Siinä voi valita vaikka mitä asetuksia. Ja mä näytän teille, niin kaikki on nyt kärryillä, mitä tää nyt lähtee sitten. Eli lyönti voi oikein lyö joukkue. Käydään täältä kattoo. Mä kokeilen nyt franchise sitä omistajatilaa. Eli me voidaan vaihtaa niin kuin lippujen hintoja, pelipaitojen hintoja, parkkipaikan hintoja. Koska tää on niin kuin meidän jengi. Mä haluan niin kuin kunnon lähteä tähän messiin. Tosta. Kato, jengin detailissa. Siis mä pystyin vaihtamaan ihan veroprosentteja ja kaikkea. Mä en edes tiennyt, että NRS on tämmösiä. Eli mä kysyin ChatGPT:ltä, että mikä olisi pelissä niin kuin Suomen nämä veroprosentit ja kaikki. Mä laitoin ne tähän peliin. Sitten mä kysyin samaa ChatGPT:ltä, että markkinoiden koko paikalliset fanit. Jos Suomi tulisi NHL, niin mitä näissä olisi? Paikallinen suosio totta kai eliitti, koska Suomesta jengi, mutta kansallinen suosio, maailmanlaajuinen suosio esimerkiksi alin. Paikalliset fanit tosi faneja, totta kai kaikki suomalaiset olisi inessä, mutta sitten kansainväliset fanit, ei niitä kiinnosta suomalainen jengi. Mutta joo, NRS on ihan siistejä juttuja, mitä voi oikeasti muuttaa. Tuossa tuli mullekin moni yllätyksiä. Mutta sitten, nyt mennään sitä aloittamaan. Mä toivon, että tämä omistajamode on NRS ihan hyvä. Mä en ole tosiaan siis ennen testannut. Jos se on farssi, niin sitten ei tämän franchisein jälkeen tarvii enää kokeilla. Mutta mä haluan kuitenkin nähdä sen läpi. Mun mielestä siinä on ainakin idean tasolla ihan nättiä, että mä voin vaikka vaihtaa parkkipaikkoja ja pelipaitoja ja lippuja hintoja. Ja ollaan niinku business-puolella kanssa tässä messissä. Sieltä Helsinki Northern Lights jatka. Ja divisioona. Siis jos suomalainen joukkue tulisi divisioonaan, niin se olisi ihan 100/100 Metropolitanin divisioonassa. Ihan niin kuin suomalainen joukkue tulisi NHL. Mutta Metropolitan divisioonassa on pienimmät matkat Suomesta. Ne on noin 7 tunnin lentoja plus miinus.
mitä täältä lentäisi tänne Jenkkien itärannikolle, niin Metropolitan Divisioonaan ehdottomasti. Meillä on Washingtonia, Pittsburghia, Phillyä, Rangersia, Islandersia, Devilsia, Columbus ja Carolinaa samassa divisioonassa. Ja nyt tosiaan omistajatila on Montreal ja Toronto franchises ollut pois päältä, mutta nyt se on päällä. Palkkakatto totta kai. Mä en laita GM-potkuja päälle tietenkään, koska se pilaista aika lyhyen, jos mä saisin potkut heti. Tekoälyn tekevät vaihdot päällä. Pelaajan asenne kyllä. Näköeste. Mä otan ton pois. Toi meinaa sitä, että sä et niinku näkis pelaajan ratingia. Mun mielestä siinä ei oikein mitään järkeä. Päävalmentaja muokkaa ketjuja. Kyllä mä itse haluan muuttaa. Ei täällä muita taida olla. Katsotaan mitä tossa on. Jes. Ja Seattlen ei tarvi osallistua laajennusdraftiin, koska se tuli NHL:ää uusimpana. Ja yleensä aina uusin joukkue on NHL:ltä niin kuin IRL:ssä niin ollut vapautettu tosta draftista. Tilan kesto 5 vuotta. Mun Toronto ja Montreal franchiseit kesti 5 vuotta. Musta tuntuu, että se on aika täydellinen pituus. Se pitää tämän homman tiiviinä. Ja sitten kun Crosbyt ja kumppanit lopettaa, niin tää franchise loppuu. Ja mun mielestä se on ihan fine. Mä luulen, että liveissä niin jokainen kausi tulee kestää noin 2-3 liveä, ehkä 4kin. Saa nähdä, miten nämä menee, niin mennään läpi. Niin musta tuntuu, että 5 vuotta on ihan hyvä. Ja mitä mä oon vähän testannut laajennusdraftia aikaisemmin tänä vuonna, kokeilin ihan testimielessä, niin sä voit kyllä voittavan joukkueen saada yllättävänkin nopeasti. Palkkakatto päälle. Vaihdon vaikeustaso vaikea, mahdollisimman vaikeeta. Okei? Okay? Mä tykkään, kun tässä pelissä voi tehdä vähän epärealistisia tradeja, et sitten kuitenkin on mahdollisimman vaikea saada niitä läpi. Ja vaikeustaso supertähti, kaikki mahdollisimman vaikeita. Mut tosiaan mä en siis itse pelaa pelejä, että simuloidaan ja rakennetaan vaan se jengi, niin kuin moni tietää. Sitten lisäasetukset. Täällä on... Täällä ei varmaan ole mitään. Joo. Okei, eikä se ole siinä. Sitten, laajennusdrafti. Eli miten laajennusdrafti toimii IRLissä on se, että joka joukkue saa suojata X määrän pelaajia. Te voitte kertoa chatissa paljon se määrä oli. Mun mielestä se oli 6 hyökkääjää ja 4 puolustajaa joka joukkueesta. Vai 6 hyökkääjää ja 3 puolustajaa. Ja sitten kaikista jengin NS-pelaajista sitten, mitä ei suojata, niin mä voin valita tähän jengiin. Eli joka pelaajista 1 joukkue. Alright, ja 1 veskarin saa kanssa joka jengi suojata. Eli täällä ollaan, Helsinki Northern Lights. Huhhuh. Tää on siis Floridan Stanley Cupin jälkeen suoraan. Eli tää on niinku 2024 kesä vähän, niinku mentiin vuoden takapakkiin. Mut eikä tässä heti ole vielä mitään. Mä katon täällä on nämä omistajat. Näitä ei oo ollut näissä edellisissä franchiseissa, koska mä oon pitänyt tämän vaan GM-modena. Mut täällä on niinku, täällä voi muokkaa vaikka pelipaitoja, hintoja ja. Oho. Nyt mentiin muokkaa ihan brändiä. Ei nyt vielä muuta tätä. Mutta tuolla voi muuttaa nyt hintoja ja kaikkea. Mä ymmärsin, että se on vasta sitten kauden alussa. Budjetit ja kaikki. Aseta hinnat. Tässä, kattokaa. Siis, mä voin... Katso. Meillä on jo Hei, meillä on ihan liian kalliit pelipaidot. Näin on aina ollut. Onpa mahtava innovaatio. Mitä täällä tapahtuu? Hei, kyllä nyt hinnoista pitää saada pois, herran jestas. Oikeesti. Mut katsotaan, jos tyypit maksaa näistä, niin... Mut eihän lapset nyt. 120kin voi olla vähän kallis, mut pidetään nyt joku järki. Aikuisten pelipaitaa oikeesti 392 €. Mä laitan tän suoraan 300. Se on parempi niinku myydä enemmän vähän halvemmalla. Ja mun mielestä 300 on kyllä aika suolainen hinta muutenkin. Mutta ehkä niinku omistaja luulee, että nämä fanituotteet menee niinku kaupaksi. Älytön settiä. Inflaatio, näin se on. Chatti tietää. Eletään kovia aikoja. Alright. Jes. Noi on asetettu. Katsotaan nää sitten ennen kautta tarkemmin. Mennään nyt laajennusdraftiin. Meidän pitää saada joukkueen nyt ennen kuin me tehdään yhtään mitään. Palkkakatto 88 miljoonaa. Käytännössä katsoen huomisessa laajennusvarauksessa tekemäsi valinnat määrittävät, miten seura pärjää ensimmäisenä vuotena. Pidä valinnoistasi tarkasti silmällä. Kyllä. Ei mitään hätää. Joo, äijät. Mä tein tän eilen kerran.
koska tässä kestää muuten tosi kauan, niin mä kirjoitin tänne valinnat valmiiksi. Mutta mä oon ymmärtänyt, että tää on joka kerta erilainen, tää laajennusdrafti. Mutta katsotaan. Aloitan laajennusvaraus. Eli joka joukkue voi tosiaan suojaa, onko se nyt 6 hyökkääjää ja 3 pakkia, 1 veskarin. Edelleen voitte chatista varmistaa, se on jotain tämmöistä. Ja me voidaan sitten varaa loput. Mut joo, ei mitään. Lähdetään jengi kerrallaan. Tosiaan mä tein tän eilen. Katoin, että kaikki pelipaikat on hyvin. Mä haluan nyt eka katsoa nämä mun tärkeät pelaajat täältä, että nyt on samat saatavilla. Muuten menee ideat vähän uusiksi. Eli ykköstara, ykköstähti joukkueeseen on se täällä. Mikael Granlund. Totta kai. Suomalainen NHL-joukkue. Ja hei, mähän unohdin nyt ihan täysin mun mielestä sanoa, että siis tämän franchisein idea on se, että mun pelaavasta kokoonpanosta puolet pelaajista pitää olla Suomesta. Okei? Puolet. Mä en halua tehdä täysiä, koska ensinnäkin liian vaikea koko jengi, ja toiseksi ei saa kilpailukykyistä jengiä, jos kaikki olisi suomalaisia. Mutta puolet joukkueesta suomalaisia. Mikael Granlund ehdottomasti. Sillä ei ole sopparia tällä hetkellä, eli meidän pitää tehdä soppari Granlundille. Kaikilla, joilla lukee 1 tässä vuosia jäljellä, niin niille pitää tehdä soppari. Mutta Granlund, joukkueen stara, tulee olemaan joukkueen kapteeni. Okei? Sitten tärkeät suomalaiset, mitä mä katoin eilen, niin Lehkonen Colorados oli saatavilla. Onkohan se... Ei oo tässä franchiseissa saatavilla Lehkosta. Se on jännä, miten sä teet uuden seivin, niin joukkueet suojelee niinku eri pelaajia. Katsotaan sit Colorado, kuka täältä olisi saatavilla. Drew Nelson edelleen pelaajia, jolle pitäisi tehdä soppari. Ja nämä jengit pitää rakentaa fiksusti. Mä en voi vaan ottaa parhaita pelaajia, mun pitää oikeasti niinku roolittain nyt rakentaa tää jengi. Sillä, että tässä on niinku mitään järkeä. Kiviranta olisi suomalainen. Okei, mä laitan Kivirannan nyt tähän, silläkin pitää tehdä soppari. Täällä ei oikein ollut mitään semmoista muuta hyvää, ketä mä silleen haluisin. Niin laitetaan Kiviranta tohon, sekin tarvii soppari, mutta sille voidaan tehdä ja sen voi sit vaihtaa. Jos sitä ei ole. Floridas oli iso. Floridassa on nimittäin Niko Mikkola. Joo, täällä olisi Marchand ja Ekbladi, mutta Ekbladille pitää tehdä soppari, ja täällä on parempia pakkeja itse asiassa saatavilla kuin Ekbladi, ja Marchand on liian vanha. Okei? Niko Mikkola on varmaan paras suomalainen pakki, tai on paras suomalainen pakki, mitä me voidaan saada tässä laajennusdraftissa, niin ehdottomasti Mikkola jengiä. Silloin vielä tämän vuoden jälkeen, niin 1 vuosi jäljellä sopparia 2,2 miljoonan palkalla. Eli totta kai Mikkola tänne. Sitten muita pelaajia. Mä voin näyttää teille oikeasti nämä parhaimmat. Täällä oli, siis Rangersilla oli ihan älyttömiä nimiä saatavilla. Ihan älyttömiä nimiä. Täällä on kaksi ihan kaksi ihan laatupelaajaa. Braden Snyder, top 4 pakkipotentiaali, 22-vuotias 85 overall. Ja vuosi on jäljellä 2 millin sopparia. Miten Rangers ei ole siis suojannut tätä herraa? Ja Will Kuule. Mutta Kuule tarvitsisi sopparin. Niin tää on tosi mielenkiintoinen nyt, kumman mä näistä otan. Tosi samantyyppisiä pelaajia, mutta edelleen, mitä mä eilen tutkin, niin tässä on enemmän pakkeja saatavilla tässä franchisessa, niin mä otan Kuulen. Okei? Sitten Washingtonissa oli Rasmus Sandin, ja tää on mun joukkueen, siis mä rakastin Torontosta tätä äijää IRL:ssä. Mä en niinku tykkää yhtään siitä, että Toronto vaihtoi tämän äijän pois, mutta nyt se on Washingtonissa dominoivassa, ja Washington ei suojellut sitä tässä laajennusdraftissa. 5 vuotta jäljellä sopparia, 4,3 miljoonaa palkka, 24-vuotias, 84 overall. Hyvä soppari, nuori, top 4 pakki, just näin. Ja jos olette niin kuin tai noissa Toronton ja Montrealin franchiseissa niin kattonut just sitä, että mulla on tosi usein roolit jengissä vähän niin kuin menee huonosti. Eli mulla voi olla vaikka kakkoskentän pelaaja, pelaa kolmoskentässä, sit sillä menee moti ja se ei pelaa hyvin, ja mulle käy näin koko aika. Niin nyt tässä laajennusdraftissa mä oon oppinut mun virheistä, ja mä oon nimenomaan nyt haluan ottaa joka roolille aina pelaajan. Että mä en ota esim. Montaa top 4 pakkia nyt, vaan niinku fillaa tätä pakistoa esimerkiksi. Yes. Eli tossa on hyvä startti. Sitten meidän ykkösmaalivahti löytyy nimittäin Minnesota Wildista. Minnesotassa oli monta hyvää vaihtoehtoa kanssa. Täällä on Middleton. Oho, nyt mentiin. Anteeksi, siis Spurgeon. Minnesotan kapteeni. Ne ei ole suojannut sitä 34-vuotias, mutta diilihän on aivan järjetön. 7,5 milliä 3 vuotta. Nyt on kova intensiteetti, pakko ottaa vähän vettä.
Philip Gustafsonia ei ole suojattu. Ja mä luulen, että tämä johtuu siitä, että Minnesota uskoo Wallsteadiin enemmän. Ne on suojannut Wallsteadin, joka oli Montreal Franchisessa meidän ykkösveska, ja te näitte, kuinka hyvä Wallstead oli, ainakin välillä. Mutta Gustafsson, 2 vuotta jäljellä ja vielä 1 vuosi jäljellä tai 3,7 vuoden diili, 88 overall. Ylivoimaisesti paras veska. Ketä on saatavilla? Alright. Sitten Carolina. Saadaan vähän lisää suomalaisverta joukkueeseen. Nämä on tärkeitä nämä suomalaiset, koska puolet mun kokoonpanosta, pelaavasta kokoonpanosta pitää olla suomalaisia. Nyt chatti. Mä mietin tätä eilen. Ottaisitteko te Jesperi Kotkaniemen tähän jengiin? Siis 83 overall, 23-vuotias. Tää on siis kolmoskentän pelaaja. Olisi hyvä kolmoskentän äijä, mutta diili on 5 miljoonaa 6 vuotta. 5 miljoonaa 6 vuotta. Se on kolmoskentän äijästä aika yläkanttiin. Mä mietin tätä eilen, mutta mä loppujen lopuksi päädyin siihen, että mä varmaan kyllä ottaisin sen. Sillä on kuitenkin top 6 hyökkääjäpotentiaali, että jos se pelaa hyvin, se voi ehkä nousta siihen kakkoskenttään. Mutta mä en rakasta tota sopparia. Tulee paljon eitä, tulee paljon joota. Se on kallis. Mä oon samaa mieltä. Mä nyt laitan sen tähän ja lähdetään siitä. Ei täällä oo oikein muuta täällä Carolinasta. Joo, Roslovikki, Orlovi, silläkin pitäisi tää uusi soppari. Gostisbehere olisi itse asiassa hyvän lapulla 3 vuotta 86 overall. Mut mä nyt otan Kotkaniemen for now. Ja mä lähden miettimään, katsotaan miten toi palkkakatto menee. Tuolla vasemmassa alakulmassa näette mun palkkakatonkin. Niin mä haluan kanssa jättää vähän palkkakattoa kesälle, koska siellä on voi olla saatavilla isoja haukia. Sitten, ruvetaan vähän rakentamaan nyt alakertaakin, ettei mennä nyt pelkyillä niin kuin parhailla. Nämä pelaajat, mitä te olette nähnyt, niin on periaatteessa jengin parhaita pelaajia. Näin se menee, kun sä teet uuden joukkueen, tai menet tähän lainusdraftiin, niin tietenkin parhaat pelaajat on joka jengiltä otettu. Jokiharju, top 4 pakki, 25-vuotias, 80 overall. Se on itse asiassa paras overallikin, mikä Bostonista on saatavilla. Sille pitää tehdä uusi soppari. Mutta ehdottomasti, mä nimenomaan sanoin, että mä haluan niitä rooleja, niin 3. pakkipari, Jokiharju, ihan täydellinen. Ja Jokiharjulle oli itse asiassa Utahis pakkipari. Siellä oli eilen, ainakin kun tosiaan testasin tätä, niin oli Määttä ja Välimäki, ja ne on vieläkin käytännössä samoja pelaajia, mutta Välimäki pienempi diili, silloin vielä vuosijäljellistä diiliä ja nuorempi. Eli Välimäki ehdottomasti. Jokiharju Välimäki on mun 3. pakkipari. Helsinki Northern Lightsin 3. pakkipari. Vitsi mä tykkään tosta Northern Lightsista. Joo, voidaan katsoa, onko Kotkaniemen lauseke. Toi on itse asiassa hyvä pointti. Mä en ole ihan varma. Sitten, oi, Los Angelesissa löytyy kans hyviä. Spence. Vuosi jäljellä vielä 1,5 miljoonan diili. Tosi hyvä diili, 23-vuotias, 83 overall, top 4 pakki. Eli tää jätkä varmaan nouseekin 85 tai 86 top 4 pakki. Mä ehdottomasti haluan tän äijän mun kakkospakkipariin Niko Mikkolan pakkipariksi. Eli nyt niinku tän hetken varauksista, katsotaan saaks mä tähän pakit. Näin. Meillä on siis jo nyt, meillä on itse Sandin on ykkösparissa. Meillä on ykkösparissa Sandin, kakkosparissa on Mikkola Spence, 3. parissa on Jokiharju Välimäki ja me tarvitaan siellä 1 pakki. Mä teen heti tämän pakiston nyt loppuun, niin te näette mitä mä oon rakentanut. New Jerseyssä löytyy draftin paras pakki, toivottavasti sitä nyt ei ole suojattu. Ei ole. Peace! Siis eliittipotentiaali 29-vuotias, 87 overall. 6 vuotta jäljellä diiliä ja 5,5 miljoonaa. Todella hyvä diili. Siis todella hyvä diili ja pitkä diili. Ja Peace on mun ykköspakki tähän franchiseen. Eli siinä on mun aloittava pakkipari. Nyt ilman tradeja ainakin. Eli Sandin Peace, Mikkola Spence, Jokiharju Välimäki. Mun mielestä ihan jees. Sitten. Mitä te valitatte? Miten mä sanon Peace? No en mä tiedä, miten se sanotaan. Näin on aina ollut. Ai. Sitten, Pence. Vitsi mä tykkään tehdä näitä livejä oikeesti. Sitten Pensissä siis ei ole ketään. Oikeasti ei ole yhtään ketään, mutta täällä on Juuso Puustinen. Jos ei mitään muuta, niin ainakin AHL tai johonkin neloskenttään tai varaäijäksi, jos me tarvitaan joku suomalainen tähän linariin. Sitten
ruvetaan rakentamaan tuota hyökkääjistoa. Tosiaan meidän ykköskentässä tällä hetkellä, siellä on vaan Mikael Granlund. Siellä, ja ehkä toi Kuule. Siellä ei ole muita. Me tarvitaan siihen laituri. Otas, kuka täällä listassa oli paras laituri tohon noin? Hyökkäjiä oli pikkasen vähemmän kuin noita puolustajia. Tampa Baysta löytyi. Tampa Bay Lightning. Siellä on Oliver Björkstrand. Vielä on vuosi jäljellä diiliä 5 miljoonaa. Tää tulee varmaan olemaan meidän jengi sniperi, ellei me tulla vaikka kesällä saamaan jotain parempaa. Saa nähdä. Björkstrand, Tampa antoi siitä paljon, mutta nyt tietenkin Tampa hyökkäys on aika stacked, niin nyt mä tuun hakemaan Björkstrandin sieltä Tampalta. Ehdottomasti tulee olemaan mun liiduhyökkääjä. Eli ykköskenttä, Kuule, Granlund ja Björkstrand. Erittäin todennäköisesti, ellei me saada sitten jotain parempaa rakennettua. Katsotaan, mitä kesällä tapahtuu. Okei, mä oon nyt paljon keskittynyt näihin kärkiäjiin, niin otetaan tähän väliin pari vähän täytepelaajaa. Ei voi kaikki olla staroja. Ensin Ville Husso Anaheimista. Sillä ei ole diiliä tällä hetkellä, mutta mä ajattelin, että siinä olisi hyvä kakkosveskari, koska Anaheimissa ei ole ketään muuta. Luuletteko, että mä oon ottamassa 34-vuotiaasta Killornia 6 vuoden diilille tai 6 miljoonan diilille. Siitä. Sitten Buffalosta. Buffalossa ei oikeesti. Siis mä voisin ottaa jonkun sukkerin, joo. Mutta edelleen sillä on kakkoskentän rooli ja sukkeri ei ole tarpeeksi hyvä, että se pelastaa jengissä kakkosta ja se on tarpeeksi. Se on liian nimetön jotenkin, tiiäks. Ei suomalaiset fiilaa mitään sukkeria. Pitää olla enemmän fiilis näissä pelaajissa. Arttu Ruotsalainen. Tää on ihan vaan täytepelaaja. 26-vuotias, AHL-potentiaali, että ei se kehity ikinä mihinkään, mutta mä en halunnut Buffalosta vaan ottaa, tai mä en halunnut Buffalosta ottaa palkkakaton täytettä. Sitten kolmoskenttää Anthony Mantha. Hyvä kolmoskentän roolipelaaja Montreal franchisessa. Oli muutamankin otteeseen mun kolmosessa. Mä jotenkin luotan tähän Manthaan. Täällä ei oikein oo muita, kenestä mä sillä tykkäisin. Koleman ehkä voisi olla, mutta sen rooli on kakkoskentän hyökkääjä, joka on ihan käsittämätöntä. Ja niin, Koleman ei todellakaan ole pelaamassa mun kolmosessa. Joten Anthony Mantha tohon noin. Mut joo, käydään läpi tää mun sentteriosasto. Mulla on tällä hetkellä Kotkaniemi. Eikö niin? Mulla on Kotkaniemi kolmosen sentteri ja mulla on Granlund ykkösen sentteri. Eli hyvä keskikaista tällä hetkellä. Ja siis, jos tää pelaaja ei ole suojattu, niin kuin se oli tosiaan mun testissä, niin ihan, joo, kattokaa. Kouluperfetti. Kaveri, joka hautas St. Louisin. Siis tiedetään, että Game 7:issä kaveri voi tasoittaa pelin 2 sekuntia ennen loppuun. Just näitä äijiä tarvitaan. 22-vuotias, top 6 hyökkääjä, 85 kokonaisuus, 22-vuotias. Ihan järjetön. Siis ihan järjetön. Voi vielä kehittyä hyväksi. Ja vuosi jäljellä 3 vuoden diili. Vuosi jäljellä 3 millin diili. Eli todella hyvä. Eli sentterikaistalla Granlund, perfetti, Kotkaniemi. Se näyttää tosi hyvältä. Sitten Islandersissa taisi olla mun nelosentteri. Islandersissa edelleen ei ollut kauhean kiinnostavia optioita mulle. Mutta täällä oli Casey Cizikas. Ja mä luulen, että tää äijä voi olla mun neloskentässä aika pitkään. 33-vuotias, 81 overall, 2,5 milliä palkassa ja 3 vuotta jäljellä. 2 vuotta tämän jälkeen. Aika hyvältä nelosen sentterit näyttää. Eli siinä on mun sentteriosasto. Ootteko mitä mieltä? Siis Granlund, perfetti, Kotkaniemi, Sisikas. Siinä on aika hyvä sentterikaista uudelle NHL-joukkueelle, mä sanoisin. Oikeesti. Totta kai Granlundille pitää tehdä vielä diili, mutta eiköhän se onnistu. Eli tällä hetkellä meillä on meidän aloittavat pakit valmiina ja meillä on aloittavat sentterit valmiina, mutta laitureissa täällä on vaan Will Kuule. Mä en tiedä, miten toi Kuule sanotaan, että voitte sanoa mulle chatissa. Mitä te sitä Misaa laitatte tänne? Joo, no niin, ja sitten, eli laitureita. Nämä laiturit on ehkä niinku huonoin osa tätä tiimiä. Meidän pitää vapailta markkinoilta katsoa näitä laitureita, koska näitä ei ihan kauheasti ole saatavilla. Vegasissa olisi William Carson, mutta se on sentteri. Carson olisi muuten hyvä, mutta meillä on tosiaan sentterit nyt lukossa, niin ei oteta sitä. Mutta Riley Smith ollut yhdessä Linus-draftissa jo mukana, meni Vegasiin 2018 ja heti Stanley Cup-finaaliin. Ihan uskomatonta, joten Riley Smith, silloin kokemus näissä Linus-drafteista, niin me otetaan Smithi. Sekin mun mielestä tarvii vielä uuden sopimuksen, katsotaan vielä se nopeasti.
Mutta kakkoskenttää me varmaan saadaan se aika halvalla. Ekaksi vuodeksi, niin joku lyhyt diili, niin kuulostaa ihan hyvältä. Sitten ruvetaan menee tiimi kerrallaan eteenpäin. Chicagossa ei ole yhtään ketään. Siis tää on niin roskista tulipalo tai jengi, että ei ole mitään järkeä. Donato ei, meillä on sentterit jo. Meillä on pakit jo. Niin mä otan vaan jonkun nuoren, jonkun, joka ei tuo vie palkkakatosta mitään tilaa kesälle. Mä otan Söderströmi, vaikka AHL-pakiksi. Näitäkin pitää ottaa tähän jengiin kuitenkin. Sitten Columbus, sama juttu, aivan sama juttu. Ei ole ketään, ketä ottaa tai ketä kiinnostaa. Siis Montreal Franchisella vitoskaudella Justin Danforth voitti Conn Smithin. Mä vähän kiinnostaa Danforthi, mutta tosiaan mulla on... Se olisi kyllä laituri. Pitäisikö mun hakea se kolmoskenttä? Mä otin kyllä jo Manthan siihen. Mä pidän sen Manthan nyt siinä. Mä luulen, että tiedätkö, joissain franchiseissa jollekin pelaajille voi vaan käydä suonenvetoon ja näin se on. Yhtäkkiä voihan Manthankin voittaa Conn Smithin nyt mun tässä franchiseissa, ei sitä tiedä. Mutta Kristessen Columbuksesta ihan sama juttu, 7-pakki. Vaikka AHL tai varapakiksi, kunhan ei nyt niinku käytä palkkakattoa. Mä haluan paljon palkkakattoa kesälle. Mä en halua turhaan täältä ottaa, tiedätkö mitä on kalliit pelaajia tai Chiarotteja. Tiedätkö 5 millin diilillä tänne näin. Detroitissa, ketäs mä oon kirjoittanut tänne, Rasmussen, kolmoskenttää. Eli mun kolmoskenttä olisi iso. Olisi Mantha, Rasmussen. Kaverit on melkein 2-metrisiä. Ja siihen keskelle Kotkaniemi. Aika kiva kenttä, eikö niin? Rasmussen tohon noin. Sitten Edmontonissa oli itse asiassa draftin paras prospekti. Edmontonhan on tosi hyvä. Täällä olisi esimerkiksi Ekholm, mutta se on 34-vuotias. Ei ehkä nyt sovi tähän, mitä me ollaan tekemässä. Mä haluan mieluummin Rasmus Sandinin kehittymään ykköspakkipariin kuin kalliin Ekholmin. Olisi Evander Kanea, Skinneriä. Mutta tosiaan, koska Edmontonilla on näin paljon hyökkääjiä, täällä olisi itse asiassa Kasperi Kapanenkin, täällä on jäänyt prospekti suojelematta. Sam O'Reilly, 18-vuotias, 68 overall, top 6 hyökkääjä. Tää on yleensä semmonen ykkösrundin pikki, nämä top 6 hyökkääjät. Eli tää on niinku todella hyvä prospekti tähän jengiin. Ja tommosia me tarvitaan. Sitten Montreal, meidän vanha seura seuraavaksi. Täällä ei ole mitään. Mutta hei, Joel Armia, jos me halutaan 4 tätä, niin ehdottomasti Jolle Suomi-tiimi. Me tarvitaan lisää suomalaisia. Ei taida vielä ihan puolet kokoonpanosta olla suomalaisia. Mutta tosiaan tässä on kesäkin vielä aikaa, mutta otetaan Armia tosta noin. Sitten Nashville. Eli mun veskarit. Mä otan Husson, Annusen ja ton Gustafssonin. Katsotaan sit ketä mä peluutan, Hussoa vai Annusta. Ehkä jopa Annusta. Mä voisin kyllä antaa Husson kävellä kesällä. Mutta tossa on ainakin ne veskarit, ketä mä varaan. Sitten Ottavassakaan ei ole kauheasti. Tosiaan joku sub voisi olla ihan hyvä, mutta mulla oli jo pakit valmiina, niin kuin te näitte. Mä en halua sotkea sitä kemiaa. Mä en halua ostaa montaa pelaajaa samoihin rooleihin, niin kuin mä sanoin tuossa aiemmin. McEwen, kova naama. Joukkueessa pitää olla kova naama. Jos mä tarviin playoffeissa, tiedätkö jotain herättelyä, jos vaikka Mikael Granlund vedetään levyiksi, niin mulla on pakko olla äijä, jonka mä laitan sit askiin kostaan näitä hommia. Ollaan. Toivottavasti komissioneri ei kuunnellut. Eli McEwen sinne. Sitten Filli. Täällä olisi Ristolainen, siis suomalainen, mutta enhän mä voi ottaa Ristolaista. 5 milliä palkka, 3 vuotta, 81 overall. Ei mitään järkeä. Ei mitään järkeä. Mä en lähde tuohon diiliin. Mä otan Tuomalan edelleen. Top 6 hyökkääjä prospekti. Mä oon harvassa tässä draftissa. Mä tarviin pari prospektejakin täältä draftista. Ja Tuomala, suomalainen prospekti. Mä en itse asiassa... Kertokaa chatissa, tiedättekö te kuka on Tuomala? Mun piti eilen ihan googlettaa. Mä en ollut kuullut tästä äijästä ennen. Ehkä mä oon kasuaali. Sitten. San Joseessa ihan huonot valinnat, niin kuin voitte kuvitella. Jan Ruttaa, ei niin kuin yhtään mihinkään. Thompson oli ihan ok edelleen. Jämä pakiksi, jos ei muuta. Top 6 potentiaali pakki, 22-vuotias. Ehkä voi joskus kehittyä johonkin. Ja semmonen hyvä trade chippi. Niin otetaan se. Sitten. St. Louis. St. Louisissakin olisi monta pakkia, mutta edelleen. Mä oon löytänyt parempia pakkeja tässä draftissa. Ja St. Louisin pakit on aika kalliita.
St. Louisissa mä lähdin kanssa ottaa neloskenttään tai reserviin äijää Alexander Texier, 24-vuotias, top 6 hyökkäjäpotentiaali. Mä tosi paljon tykkään näistä alle 25-vuotias top 6-elittihyökkäjistä. Siis tässä pelissähän pelaajat voi kehittyä 25-26-vuotiaaksi niin niiden potentiaaliin. Ja sen jälkeen se vauhti hidastuu. Joten Texier on vielä 24. Ehkä jos se saisi jonkun hirveän momentumin Suomesta, niin se lähtisi vielä nousemaan. Toronto oli mielenkiintoinen. Siis Ekman Larssonia mä mietin kyllä todella pitkään. Oikeasti olisi hyvä top 4 pakki, mutta se pelaa samaa roolia Mikkolan kanssa. Ja tässä on se ongelma. Mä haluan Mikkolan ennen Ekman Larssonia. Mutta Ekman Larsson olisi kyllä hyvä haku. Täällä olisi Hakanpää, mutta edelleen mun kolmosparis on Välimäki ja Jokiharju. Mä vähän niin kuin otan nyt Jokiharjun ennen Hakanpäätä. Torontossa suomalainen prospekti Mikko Kokkonen, top 6 pakki, 74 overall 23 vuotta. Ei ehkä mikään paras, mutta me tarvitaan näitä äijä tänne AHL sitten viimeistä. Vancouver, ja täällä puhuttiin niistä Suomi-prospekteista. Täällä olisi Bösser, jolle mä voisin tehdä diiliä. Ja Bösser... Mä mietin näin, että mullahan on tällä hetkellä oikeassa laidassa Mantha ja sitten on Björkstrand, okei? Okay? Siis Bösser voisi olla se niin kuin liiduhyökkääjä, mutta mulla jää paljon varaa kesälle, niin mä säästän. Mä luulen, että Free Agentissa on parempi äijä laittaa mun kaikki rahat kuin Bösseri, eikö niin? Niin Bösser ei missään nimessä. Ja otetaan Aatu Räty. Top 9 hyökkääjä 21-vuotias. Pititään te. Näin on aina ollut. Te ette kyllä tykkää näistä mun lausumisista. Miten se sit sanotaan? Tuu itse tänne kertoo. Aatu Räty, 21-vuotias, 75 overall. On vaan top 9 hyökkääjä potentiaali, mutta toivottavasti me saadaan sitä kehitettyä. Okei, hei. Oliko siinä varaus? Jääkö tänne mitään jengeä nyt ottamatta? Katsotaan läpi. Noin. Kyllä, eli siinä on. Tää meni niinku suhtkot nopeasti. Katsotaan tämän hetken valinnat. Eli tällä hetkellä, jos kausi alkaisi, keskuskaistalla on Granlund, Perfetti, Kotkaniemi ja Sisikas. Tosiaan Granlund tarvii vielä soppari. Sitten. Ja prospekteina Räty, Ouraili. Oikeasti aika hyvä. Vasemmassa laidassa, laiturit, niitä tarvitaan kesällä. Kuule, ykköstä ja kakkoskenttää, Rasmusen kolmoskenttää ja Kiviranta varmaan sitten neloskenttää. Eikö niin? Ja sitten oikeaan laitaa Björkstrand, Smith, Mantha, Armia. Laiturit on tämän jengin ylivoimainen heikkous. Mutta pakit on tosi hyvät oikeasti. Bishandin ykkönen, Mikkola Spence, jotka kehittyy vielä molemmat. Tai Mikkola ei välttämättä. Välimäki, Jokiharju, niin oikeasti. Pakisto on ihan jees ja siinä on hyvät roolit. Ja Gustafsson maalissa. Mitä luulette? Voiko tällä jengillä päästä playoffeihin? Mun mielestä näyttää niin kuin oikeasti ihan hyvältä. Viimeistellään tämä varaus tästä näin. Se, mikä mua harmittaa, on se, että tosiaan eilen kun mä tein tämän testin, niin mä sain Lehkosen Coloradosta ja nyt se oli kiinnitetty. Eli se oli vähän ikävä. Ja seuraavaksi NHL Drafti. Ja siis tää draftihan menee niin... Ei voi estää! Seppo! Mikä setup sulla on noihin ääniefekteihin? Mikä setup mulla on näihin ääniefekteihin? No täällä on... No onpa vaikea peli. Bring something on the table! Mulla on täällä... ihan Stream Deckin kautta. Siis nämä prospektithan on nyt puoliksi luotuja ja puoliksi aitoja, koska... Tai no itse asiassa periaatteessa täysin luotuja, koska tää peli meni tosiaan vuodelta taaksepäin. Ja tässä nykyisessä rosterissa, siis siinähän on tämän vuoden varaustilaisuus jo, eikö niin? Niin nämä on kaikki siis pelaajia, ketä ei ole edes olemassa. Tämä on ehkä huono juttu, niinku huono juttu näissä laajennusdrafteissa, mutta tämän kanssa pitää elää. Täällä on yksi huippuprospekti, Pietrangelo, ja sitten muuten tosiaan random äijiä. Mutta simuloidaan draftia, ja koska me ollaan uusi joukkue, niin mehän saadaan korkea varaus. Laajennusvaraus on nyt ohi ja meillä on ydinjoukko pelaajia, joiden ympärille joukkuetta rakentaa. Seuraavana on NHL-varaustilaisuus. Kyllä. Ja tää on mun plani tähän draftiin. Tosiaan ensimmäisellä kierroksella mä otan jonkun noista kärkiäijistä, koska mä oon aika korkealla tässä draftissa. Ja ehkä mä voin sen kärkiäijän yrittää kääntää johonkin hyvään suomalaiseen. Mulla on 4. valinta. Okei? Okay?
Eli simuloidaan valintaan 4. Pietrangelo, tästä tulee ihan hullu. Oikea laitahyökkääjä, 17-vuotias huippupotentiaalilla. Siis se on joku 95. Pitää tässä franchisessa varoa Pietrangeloa, se tulee olemaan kova äijä. Mutta meillä on 4. pikki. Täällä on varmoin eliittipotentiaalin pelaajia paikalla. Täällä on Mogilny. Siis Sergei Mogilny on kyllä niin legendaarinen nimi Liettuasta, että tää on melkein pakko ottaa. Laiturihan me nimenomaan tarvitaan. Senttereitä meillä on. Otan Mogilny, sniperi. Ja mä todennäköisesti tuun käyttää sitä trade-chippinä tässä varauksessa. Joo, otetaan Mogilny tosta noin. Se on vasta 65 overall, mutta eliittipotentiaali. Eli se nousee sieltä kyllä sitten. Sitten. Ei ole varma sniperi. Mikäs se on? Onko se? Ei, se on itse asiassa 2 suunnan hyökkääjä. No, kuitenkin. Katsotaan muuten nämä seuraavat, miltä nämä... Ei, älä jaksaa. Noni. Ja Gian Tammenpää ensimmäinen virhe. Silvester 80 overall eliittipotentiaali seuraavalla varauksella. Mitäs tää seuraava? Mä otin just sen äijän, jota ei olisi pitänyt ottaa. Älä viitti. Noniin. Siis sama potentiaali joo kuin Silvesterillä Goburnilla, mutta 15 overallia matalempi. Toi nyt on vähän ikävä. Okei, no siihen loppui eliittipelaajat. Eli me otettiin niinku draftin 6. paras pelaaja. Vähän nyt harmittaa, mutta ei se mitään. Mutta sitten kakkoskierroksella loppudraftin mä ajattelin, että näistä pelaajista ei tiedä yhtään mitään. Nämä on tosiaan ihan random pelaajia. AI:n generoimia. Niin, siis tää oli itse asiassa Rimpinen. Niin mä varaan vaan suomalaisia loppudraftiin. Me tarvitaan suomalaisia prospekteja ja ehkä Rimpinen varaveskarin potentiaali. Hei EA, korjatkaa Rimpisen potentiaali. Mitä toi nyt on? Siis Rimpinen on paljon parempi kuin varaveskarin potentiaali. Ja sit voi toivoa, että joku näistä suomalaisista olisi semmonen gemi. Täällä on joku... Siis täällä on joku nykyri. Te voitte kertoa, ketkä näistä on aitoja ja ketkä näistä on luotuja. Mutta toivotaan, että joku näistä suomalaisista sitten... Mä osuisin johonkin kultasuoneen. AHL:n top 2. Tosta josta ei varmaan tuu mitään. Mä en itse asiassa tiedä. Mä en oo ihan varma, voiko potentiaalit muuttua paremmaksi NRissä. En oo ihan varma. Elmeri Laakso on ainakin oikea prospekti. Nykyri on aito. Noniin, jes. Laaksolla mun kykyetsijä sanoi, että ehkä eliitti. Ehkä. Tuskin se on, mutta otetaan se nyt tosta. Ai eliitti vai? AHL top 2. Mut joo, ehkä tosiaan jollekin näistä osuu suonenveto ja me saadaan joku kärkisuomalainen. Okei, mä sanoin, että mä otan suomalaisia, mutta kaverin sukunimi on Crosby. Oikeesti, Logan Crosby, se on vielä oikea prospekti. Täällä on Bobrovskikin. Kyllä melko siinä. Mulla on kyllä pakko ottaa Crosby ihan ton nimen takia. AHL top 6, no siitä ei kyllä ollut mihinkään. Vielä 2 kierrosta jäljellä, 6. kierros. Katsotaan joku suomalainen täältä. Täällä ei oo kyllä oikein ketään. Tämä Matti Butkovski. Siis tää ei varmasti ole oikea prospekti. Ei mitään Matilta pois, mut vai onko? En mä nyt halua sanoa mitään, jos se onkin. No niin, Matti Hengi. Ai se on aito. No niin, anteeksi Matille. Mä en tiennyt, että Butkovski on aito. Mielenkiintoinen sukunimi. Sitten 7 rundia. Sitten 7 kierros. Eli jännä, että siis näköjään noi kärkiprospektit on oli luotuja, mutta sitten suuri osa näistä... Jimi Junkkari. Sitten suuri osa näistä alakierroksen prospekteista, niin nämä ei ole luotuja. AHL top 2 sieltäkin. Mä nyt sain paljon näitä AHL-potentiaalin pelaajia. Mut joo. Hei, siinä oli varaustilaisuus, saatiin paljon suomalaisia jengiä. Ei nyt tuolta tullut draftista mitään hyviä. Mua nyt ärsyttää toi Mogilny ihan sikan. Mä olisin saanut 80 overall eliittipelaajan ja mä otin Mogilnyin. Siis ihan käsittämätöntä. Sitten päivällä eteenpäin. Ja nyt on iso hetki. Tosiaan free agency lähestyy, eli vapaat markkinat. Katsotaan nyt paljon mulle jää palkkakattoa. Mulla kyllä jäi sitä aika paljon, koska mä en ottanut niitä kalliimpia pelaajia. Mulla on 40 miljoonaa palkkakattoa, eli mulla on niin kuin täysin... Tää oli mun vähän taktiikkakin tässä draftissa. Mulla on täysin avoimet kädet Helsinki Northern Lightsilla nyt niin kuin rakentaa. Mut Mikael Granlund tulee olemaan joukkueen
kapteeni ensimmäisellä kierroksella. Aika reilu pyynti mun mielestä, mikä 6,3 milliä 4 vuotta. Se haluu lausekkeeseen haittamaan yhtä. Eihän mä tradea, eihän mä Mikkiä vaihtamassa. Mä vähän pudotan, mä laitan 6 milliä. Kyllä mä tiedän, että Mikki haluu pelaa Suomessa. Come on. Kyllä se suostuu 6 milliä. Mikki tietää, että Suomessa on budjetit vähän pienempiä, niin täällä joutuu ottaa pikku aleen. Sitten Kuule, ehdottomasti, se olisi RFA kanssa, mutta ehdottomasti mä haluan saina 22-vuotias. Haluu iso diiliä. 5 milliä 6 vuotta, mutta tää on itse asiassa tosi mielenkiintoinen pelaaja, koska se on 22-vuotiaana jo 86 overall, mutta vaan top 9 potentiaali. Miten sä oot 86 overall top 9 potentiaalilla? Tää on todella mielenkiintoinen, mutta mä ehkä silti uskallan tehdä tän diilin. Mä vaan toivon, että se ei sit putoo ihan kauheesti. 6 vuotta 475. Toi on varmaan aika rehti. Björkstrand, perfetti. Niillä oli vielä vuosi jäljellä diiliä. Katsotaan nyt mun laituritilanne tosiaan. Eli siis sentterit. Joo, kaikki on sainattu. Aatu, Ratu, RFA. Totta kai Rätylle laitetaan RFA sinne. Eli kaikki sentterit on sainattu, jos Mikke hyväksyy. Vasemmat laidat. Rasmusen. Texierilläkin on diili. Mutta kyllä mä sen Kivirannan hommaan sen 4 ehdottomasti. Texier saa nyt varmaan kävellä. Mä luulen, että mä Texieria käytän jossain treidissä. Eli Kuule, Rasmusen, Kiviranta. Rasmusen 3, Kuule 2 tai 1, riippuen kesästä, ja Kiviranta 4. Joo, ruotsalaiselle RFA ehdottomasti. Sieltä niin, jes. Eli me tarvitaan 1 leftin, 1 vasen laita, eikö niin? 1 vasen laita ja nimenomaan top 2 kenttiä. Oikeat laidat. Tää on paha. Siis mä otin tän Riley Smithin, joka on ufa. Mä en tiedä, haluanko mä sainaa tätä, koska meillä on ihan törkeästi kesälle rahaa. Siis, okei, tää on selkeä. Armia 4, Mäntä 3, Björkstrand 2. Ja pitäisikö mun luottaa, että siellä Free Agencies olisi joku iso kala, ja mä annan ton Riley Smithin kävellä. Se voisi ehkä olla, jolle hei, 1,6 milliä 4 äijästä on aika paljon. Mitä 1,5 milliä saat? Sen sä oot ansainnut. Kuitenkin koti-Suomessa pääset säkin pelaamaan. Mäntä, sekin haluu 3 vuoden diiliä. Se on itse asiassa tosi kiinnostunut tästä seurasta. Noista slidereista näkee ihan hyvin, niin lasketaan vähän tarjousta. Mä oon ymmärtänyt silloin, kun toi slideri on vähän korkeampi, niin sit voi tarjota vähän pienempää sopparia. Eli 2 milliä 3 vuotta ei oo kyllä paha. Mä annan Railin kävellä. Mulla on niin paljon, tiedätkö, rahaa kesälle, että mä luulen, että Riley Smithille ei ole käyttöä. Okei, mitä Mäntä? Minun on hylättävä tarjouksesi, en aio solmia jatkosopimusta noin pienellä rahasummalla. No, ota siitä sitten. Granlund, come on, hei, Mikke 6 milliä 4 vuotta. Todella iso. Ja Armia. Kiitos Armia. Mä tiesin, että suomalaiset haluaa pelaa täällä. Ja Kuule, oliko se 5 vuotta vai 6 vuotta 475? Oikeesti hyviä diilejä. Todella hyviä diilejä. Ja mulla on siis 30 miljoonaa palkkakattoa. Siis aivan käsittämätöntä. Ja mä annan Riley Smithin kävellä. Mulla on niin paljon rahaa kesälle, että mä nyt luotan, että mä saan sieltä jonkun. Ja kyllä mä sen Mäntän haluun sainaa. En mä nyt usko. Jos mä tarjoan vaikka 2225, niin kyllä toi nyt varmaan menee sit läpi. Mä en sainaa tätä Mogilnia vielä. Mua kyllä harmittaa toi, mä missasin ton pikin, mutta pitää mennä eteenpäin. Noniin, jes. Ja Mäntä hyväksyy tarjouksen. Eli siis käytännössä meillä on tällä hetkellä siis kesälle 28 miljoonaa. Katsotaan sitä pakit vielä, oliko nämä sainattu. Peace, Sundin, Spence, Mikkola, Välimäki. Okei, kaikki on sainattu, paitsi Jokiharju, joka on RFA. Joku itse asiassa kysyi, mikä RFA on, niin esimerkiksi Kuule. No niin, joku itse asiassa kysyy, mikä RFA on, niin RFA on se, että sä voit kiinnittää pelaajan ilman, että sä teet sille sopimusta. Eli jos joku muu NHL-joukkue tarjoaa sit sopimuksen, niin sit mä saan vielä option matchata sen. Okei? Eli mun ei tarvitse niinku heti sitoutua sopimukseen. Mutta esimerkiksi Jokiharjun tilanteessa sen RFA-tarjous maksaa 3 miljoonaa, mutta se pyytää itse 1,8. Eli totta kai tässä tilanteessa, niin me vaan tarvitaan Jokiharjulle halvempi soppari. Mutta sitten esimerkiksi Thompsonin tilanteessa sen RFA on vaan 900 000, niin sitten me sainataan toi joka kerta. Yes, se on siinä. Sainataan noin RFA tosta.
Hei, alright. Katsotaan sainaaks noi vielä. Kesälle on paljon rahaa. Paljon rahaa. Ja meillä on sentterit. Meillä on kaikki paitsi laiturit. Eli meillä on miten tää nyt sanotaan? Rasmussen Kiviranta 3. Björkstad Mantha Armia. Meiltä puuttuisi just 2 ykköskentän laituria. 2 ykköskentän laituria, 27 miljoonaa palkkakattoa. Haluuks joku tehdä diili? Tatsukin veljekset, tiiäksä, sinne ykköseen. Sitten mulla olisi 2 kärkilaiturin rahaa. Tää on mennyt niinku paremmin kuin hyvin tähän asti. Siis mun jengi näyttää niinku todella hyvältä. Ruotsalainen hyväksyy perustarjouksen. Mennään eteenpäin. Tonne vapaisiin pelaajia. Ai niin totta, maalivahit. Ei saakeli. Totta. Eikä tää nyt mennyt jo. Voi perse. Hei, miten mun maalivahit on? Kai ne on. Apua, mä unohdin kattoo veskarit. Ei, Geam Tammenpää on niin kokenut jo, että ei pitäisi sattua näitä juttuja. No mut hei, täällä on ei täällä ole mitään. No niin, no Husso meni tänne. Okei, ketä tää vapais? Hei! Mitch Marner! Marner! Vanha kaveri! Toronto! Hei, Marner haluaa lähteä Torontosta. Marneri ei kohdella oikein. Okei? Mitch Marner. Se pyytää 9,5 milliä 7 vuotta. Mä en halua luopua tästä. Niin oliko se RFA muuten? Ei oo RFA, se on UFA. Se on UFA. Unrestricted, eli Marner voi itse päättää mihin se menee. Okei, mulla on tässä pari valintaa. Mä voin... Ei vitsi, tää on paha. Tää on paha. Siis mä voin neuvotella, mutta ongelma näissä neuvotteluissa on, että varsinkin Montrealin franchiseissa, totta kai suuri osa näistä neuvotteluista mä tein ilman, että mä näytin teille, niin mulla kävi tosi usein se, että näiden kiinnostusorganisaatio vaan laski, kun mä lähdin neuvottelemaan. Vielä on neuvottelutaidossa oppimista. Niin sen kiinnostusorganisaatio on aika hyvä. Mä lähden suoraan tarjoamaan Marnerilla. Paljon me tarjotaan. Totta kai no trade. Se on pakko saada no trade, jos se haluu tänne. Mä luulen, että mä tarjoan sille ekstraa. Siis sen kiinnostus tähän soppariin on nyt jo täydessä. Mutta mä haluun sen. Mä en nyt voi olla käyttämättä tätä mahdollisuutta. Oikein sen potentiaali on vielä huippu. Mä tarjoan 1,5 milliä ekstraa. Kyllä Marner ansaitsee 11. Siis eikö 11 on reilu? Ja musta tuntuu, että jos mä tarjoan sille 11, niin sitten se varmasti tulisi. Kun mä oon niin monta pelaajaa menettänyt sillä, että ne menee muihin jengeihin. Mulla voi olla vain yksi mahdollisuus tässä. Saat halvemmalla. No kun mä en tiedä, siis ehkä, mutta mä mieluummin nyt maksan pikkasen ekstraa, että mä saan tämän Marnerin. Miten mä... Tiedätkö? Mun mielestä 11 on ihan reilu. Joo, palkkakatto on tässä pelissä vähän pienempi kuin IRL:ssä, mutta se on huippupotentiaali. 11 on todella halpa 93 overall pelaajista, varsinkin free agencyssa. Niin miettikää, että mä tarjosin Rantasesta 15. Mä nyt kyllä tarjoan tän. Ja please Marner, please. Suomi, sä voit olla Suomen johtava NHL-kasvo. Vitsi olis nättiä. Ketä muuta täällä on? Täällä olisi Ehlerson ufa. Tosiaan pakit meillä on jo sainattu, me ei tarvita pakkeja. Mutta mä en ole nyt yhtään laskenut, onko mun jengissä oikea määrä suomalaisia. Voidaan katsoa kauden alussa. Okei, siis Ehlers ja Marner ykköskenttää. Cinema, absolute cinema. Täällä olisi Knies. Niin on, Knies on RFA. Kaikki siis yleensä nämä junnut aina RFAita. Täällä ei ole mitään hyviä suomalaisia. Jos mulla menee nyt jotain suomalaisia ohi, niin hyviä, niin sanokaa. Mun mielestä tässä nyt ei oo. Joo, ei tänne nyt enää. Okei, kyllä se Ehlers. Oi, sori. Siis jos mä saan Ehlersin ja Marnerin molemmat, niin se on kyllä ihan uskomatonta. Tosta noi Ehlers tarjoaa sopimusta. Sekin haluu no trade. Tää ei oo niin tärkeä. Ehlers ei oo niin tärkeä kuin se Marneri, mut kyllä mä niinku haluaisin pakettidiilin, koska mulla on kuitenkin palkkakattoa ihan sikana.
Mutta mä tarviin kyllä varmaan niitä suomalaisia. Mä lähden neuvottelemaan Ehlerin kanssa. Jos mä saan Ehlerin ilman no tradea, niin sit mä voin kyllä lähteä tähän. Rehellisesti sanottuna en ole varma joukkueeseen liittymisestä. Voin kuitenkin kuunnella, mitä sinulla on tarjota. Hei, oi vitsi mä unohdin. No okei, kohta näet. Mulla on ihan superhyvä juttu näin. No niin, soitetaan Ehlersille. Ehlers, olemme erittäin kiinnostuneita saamaan sinut liittymään joukkueeseemme ja uskomme, että voit olla tärkeä pelaaja meille. Mulla on aika mukava kuulla ja toivottavasti näkyy tarjouksessa. Mistä haluaisit aloittaa? Joo. Keskustellaan sopimuksen ehdoista. Olemme valmiit neuvottelemaan tarjouksen, josta on hyötyä molemmille osapuolille. En edelleenkään oikein tiedä organisaatiosta, mutta sopimus on 7 toimeen minulla. No 7 vuotta on Ehlers aika paljon. Se on aika paljon. Me ollaan uusi jengi NHL:ssä. Ja ei me oikeasti haluta sitä niin pitkään. Jos me päästään niinku semmoseen niinku 4 vuoteen, semmonen 4 vuoden diili, semmonen pikkasen pidempi. 4 vuoden sopimus ei ole ykkösvalinta, niin... Sori. 4 vuoden sopimus ei ole ykkösvalintani, mutta suostun kyllä keskustelemaan siitä. Pakko-odotuksena 9 miljoonaa per kausi. No jos sä 4 vuodeksi tuut, niin toi palkka on ihan hyvä. Toi on hyvä, joo. Uskon, että pyytämäsi on reilu. 8824. Laittaa luurin korvaa. Mitä? Laittaa luurin korvaa. Meidän piti keskustella. Ei Jeesus. No niin. Tää meni ihan vihkoon. Ihan ihme. Laittaa luurin korvaa. Ei se hyväksy sitä. Ehlers on pelle. Siis Okei, mennään nyt pari päivän eteenpäin. Kaikki nyt, odotetaan Mitch Marner. Kaikki on kiinni Marnerista tällä hetkellä. Siis kaikki. Please. Mitch Marner. Mitch Marner. Ette te saa armia Rangers, mä tarviin noita suomalaisia. Marner. Come on Marner. 11 mille. Joo no. Come on! Iso, nyt on! Ja siellä lepää! Mitch Marner, 11 milliä, 7 vuotta. Nyt oli ihan jäätävä. Vitsi, tää jengi tarvi sitä. Meitä puuttu se stara ja sieltä Mitch Marner. Ai vitsi, mä oon tyytyväinen. Let's go, äijät. Todella iso. Kauan muuten livettänyt. 55 minuuttia. Aika mennä ihan törkeän nopeasti. Mennään kauden alkuun tässä livessä ja mennään joku eka kuukausi. Katsotaan, miten täällä jengillä lähtee. Okei. Duchesne. Joo. Se osaa pelaa myös laidassa. Mutta se osaa pelaa vaan oikeassa laidassa. Okei, hei, nyt tilannekatsaus, koska mun pitää laskea myös mun suomalaiset pelaajat. Muistakaa se, että sääntö tässä franchisessa on se, että puolet joukkueesta pitää olla Suomesta. Eli mä nyt vähän niin kuin unohdin sen tossa, niin mun pitää katsoa nyt, että kuinka moni pelaaja tällä hetkellä mun joukkueesta on edes suomalaisia. Vitsi toi Marner oli iso. Näytä sopimukset. Täältä me voidaan laskea hyvin. Okei. Eli joukkueessa on 20 pelaajaa rosterissa. Jos lasketaan maalivahit, eli 10 suomalaista tarvitaan. 1, 2. Raalnut, Kotkaniemi, Kiviranta, 3. Armia, 4. Puolustajat, Mikkola, Välimäki, Jokiharju, 7. Annunen, backup, 8. Mä tarviin 2 suomalaista tähän jengiin. Okei, miten me saadaan 2 suomalaista tähän jengiin? Tässä nyt on se kysymys. Kuka lähtee? 1. laituri Marner, 2. Björkstrand, 3. Mänthä, 4. Armia. Toi kuulostaa mulle tosi hyvältä. Vasemmat laidat. Pitäisikö mun vaihtaa tää kuule? Rasmusen, Kiviranta. Mä luulen, hei. Mä vaihan sen Mogilnin ja jonkun suomalaisen. Ketä suomalaisia semmosia ei ihan staroi olisi, kehen mä voisin treidata? Siis kun homman nimi on se, että mullahan ei ole ihan kauheasti nyt annettavaa, kun se on se ongelma. Kattokaa mun jengin arvoja. Tietenkin mä oon uusi jengi, niin eihän meillä oo ketään. Se on Mogilni on mun paras assetti. Sitä on nyt pakko käyttää.
Ja mulla ei ole tietenkään rahaa nyt mihinkään Barkkoviin, Ahoon, Rantaseen. Ei kyllä riitä. Maselli, Kakko, Luostarinen. Lehkonen vasen laita, ehdottomasti. Lundell olisi toinen. No tässähän ne on aika vierekkäin. Katsotaan sekana vaihtoarvot. Mites Colorado, Lehkonen, silloin no trade. Tulisiko se tänne? Okei, no mutta se hyväksyy tulla tänne. Lehkonen olisi hyvä. Eikä oo paljon vaihtoarvoa. Mikä sen soppari on? Silloin vielä 2 vuotta 4,2 milliä. Ei paha. Ja toi vaihtoarvo on semmonen, että toi kyllä ehdottomasti onnistuu. Sitten mua kiinnostaa se Lundell. Mä en usko, että Lundellilkaan nyt on ihan Lundellilla on vähän isompi vaihtoarvo, totta kai. Ihan erityylinen pelaaja. Silloin pitkä soppari, 4,5. Eletään jänniä tilanteita. Mitä jos mä vaihan Perfetin Lundelliin? Olisiko siinä idea? Hyväksyisikö ne se? Koska ne on ihan samanlaisia pelaajia. Sama ikä, sama potentiaali. Toinen on vaan Suomesta. Toisessa on enemmän fiilistä. Haluuks ne Perfeti? Ne haluu Perfeti. Okei. Tää vois tapahtua. Ei kyllä vaihtoarvo ihan riitä vielä. Kyllä Lundelli on pikkasen Perfetin yläpuolella. Eli. Joo, mä näen, että laitatte sitä kakkoa. Mä katon nyt saaks mä. Mun ykköspläni on nyt saada Lundell ja Lehkonen kakkoskenttää. Ja jos mä en saa niitä, niin siitä mä voin katsoa noita muita. Okei? Ja saatte mun 3 ensi vuodet Perfetti Lundeli. Mun mielestä on aika reilu, eikö niin? Ehdotan kauppa. Vaihto hylätty. Arvo on liian pieni. Okei. Mut mä luulen, että me ollaan aika lähellä. Tää kyllä, mä laitan 4 kylkeen, lähdetään haistelee. Hylätty vieläkin. Will Kuulella on isompi vaihtoarvo kuin Perfetillä. Mut mä tarviin kyllä Kuulee. Mut en välttämättä. En itse asiassa tarvii. Laitetaan Kuule tänne. Lundeliin suoraan. Tää vois, Kuulella on enemmän vaihtoarvoa. Tää vois hyvin mennä läpikin muuten suoraan. Kyllä! Hei! Tää oli loistava. Tää oli aivan loistava. Siis Kuule, Lundell 1-1. Win-win. Mun mielestä mä voitin ton trade. Siis ihan niin kuin, jos ei suomilaseikaan olisi, niin mun mielestä toi on niin kuin voitto. Ehdottomasti. Jännä, että toi meni läpi, vaikka mun vaikeustaso on niin kuin vaikea. Sitten Lehkonen. Tää Lehkonen on paljon helpompi. 4,27. Tosiaan me käytiin tää läpi jo äsken, mutta paljon pienempi vaihtoarvo kuin Lundellilla. Ihan iän takia. Eli nyt käytännössä, nyt mulla jäi se Perfettikin, mutta molemmat Perfetti ja Lundell voi pelaa laidassa. Eli jompikumpi noista siirtyy laitaan nyt. Eikö niin? Okei. Mä tarviin ton Lehkosen. Keneen mä vaihan ton Lehkosen? Ne ei haluu Mogil, niin katsotaan mun oikeat laidat. Täällä on mulla on Marner, Björkstrand, Mänthä. Onks mun ketään pakkiprospektia? Spense, Mikkola, Välimäki. Jokiharju pelaa. Thompson on RFA, mut siis Lehkonen on silloin sen verran pieni vaihtoarvo, että meidän pitäisi pystyä nyt niinku kikkailemaan tää läpi. Okei, Thompson ei riitä vielä mihinkään. Mut mä luulen, että jos me annetaan vaan jotain, tiedätkö, draft-pikkejä, jos Colorado on kiinnostunut niistä. Mä tiedän, että ne ei nyt halua tota kakkosta, mutta jos mä vaan kokeilen Thompson 2, Lehkoseen, mikä fiilis. Colorado ei todellakaan halua antaa pyytämään se, ellette siitä todella houkuttelevaa. Siis Colorado tykkää tosta Lehkosesta. Ei ihme, se on clutch-pelaaja, Stanley Cup-pelaaja. Mä annan teille 3 vielä tohon noin. Okei, tää on vaikea, koska mulla ei ole ketään rosterissa, ketä mä voin vaihtaa Lehkoseen suoraan. Ellei se on Perfetti, mutta mä nyt tykkäsin. Hei, okei, nyt paussi. Mikä on Lehkosen rooli? Kakkoskenttä hyökkääjä. Noni, jes, mulla on 1 pelaaja liikaa kakkoskenttää. Koska mulla on Björkstrand, Lundell ja Perfetti. Eli mun pitää luopua yhdestä niistä. Joo, Lehkonen kakkoskenttä hyökkääjä. Katsotaan nyt pelipaikat.
Eli Lundell Perfetti voi pelaa vasenta laitaa. Kai Lehkonen osaa pelaa oikeita laitaa, please. Pystyy pelaa. Loistavaa. Noniin, ja se tarkoittaa sitä, että Björkstrand tähän. Ja tää on helppo. Björkstrand... Ai, perhana silloin toi lauseke. Kai sä nyt Björkstrand, hei. Sä haluut päästä Coloradoon pelaamaan. Haluut päästä sinne niin. Lausekkeen vaihtoehto. Keskustellaan sopimuksesi lausekkeesta. Menisikö läpi? Hyvin riskialtis. Haluamme sinun luopuvan lausekkeestasi, jotta voimme vaihtaa sinut. Ei onnistunut. Okei. No sit se on pakko olla perfetti. Mä olisin halunnut pitää perfetin tässä jengissä, mutta näin se on oltava. Nyt tulee sit probleema se, että perfetillä on enemmän arvoa kuin Lehkosella. Eli me ruvetaan tarvittaisi jotain takaisin. Mä en tarvii mun NHL-rosterin ketään. Mä en tarvii ketään, mutta ehkä mä voin sit tulevaisuudelle ottaa lisää assetteja tässä vaikka sitten varausvuoroista. Eikö niin? Coloradolla ei kyllä oo oikein mitään. Huomaa kuinka Allin on mennyt niinku IRL:ssä. Niillä ei ole niinku seuraavan 2 vuoteen yhtään top 3 rundin pikkiä. Jos te annatte mulle vaikka teidän tämän vuoden 4. Lehkonen perfetti. Mä kyllä ehkä annan vähän liikaa tässä perfettiä aika hyvä, mutta mä haluan sen Lehkosen jengiin. No mut itse asiassa hylätty. Miten arvo on liian pieni? Siis haloo, te saatte nuoremman perfetin sentteri. Sentterit on vaikeampia saada. 1/4. Oho! Okei. Noniin, no ei haluu Lehkosesta liikaa ja mä vähän haluan pitää ton perfetin. Joten tehdään nyt se plan B. Otetaan joku halvempi äijä. Te puhuitte Kaapo Kakosta. Se olisi varmaan nyt niinku hyvä sit tähän paikkaan. Eli... Nyt mun pitää taas katsoa, ketä mun 3. kentässä oli, että mä pysyn kärryllä tässä hommassa. Mulla on 3. kentässä Kotkaniemi. Juu, kyllä. Mulla oli Kotkaniemi, mulla oli Rasmussen ja mulla on Mäntä. Noniin, eli Rasmussen Mäntä pitää saada muutettua johonkin suomalaiseen pelaajaan nyt. Siinä on nyt mun leverage. Eli mennään Seattleen. Ei ne varmaan Kakosta halua luopua. Kakolla on muuten eliittipotentiaali. Se on pieni eliitti, mutta on kuitenkin. 3. kenttä. Joo, Kakko oli sitten tosi hyvä. Koska siis jos se pelaa hyvin, niin sehän voi nousta. Kakosta voisi vähän maksaakin. Tietenkään ne ei halunneet pelaajia. En mä ollut Tuomalaa vaihtaa. Ne ei halua kyllä Mäntää. Mut nyt Mäntää ja Kakko niin sama rooli. Pakko vaihtaa jompikumpi. Mäntä Kakko. Tässä on vielä paljon mulla annettavaa. Paljon annettavaa vielä arvon puolesta. Toivottavasti Seattle haluaisi mun noita trade-pikkejä. Mulla on näitä paljon. Saatte vaikka 3. Ollaanko nyt lähellä? No itse asiassa mä annan jo enemmän tässä. Aika selvästikin enemmän itse asiassa. Miten Kakon toi potentiaali onkin noin pieni? Kokeillaan. Meneekö 4 ja Mäntä läpi? Hylätty. Okei. Noniin. Ei mitään. Kokeillaan 3. Mä voin kyllä 2 asti antaa Kakosta. Se on sen verran tärkeä pelaaja. Noniin. Hei. Mäntä 3 Kakko. Ihan täydellinen stiili meillä. Me saadaan tosi hyviä soppareita tällä hetkellä. Okei, äit. Mä oon sitä mieltä, että me voidaan simuloida kauteen nyt. Eihän tässä. Meillä on niinku rosteri valmis. Joo, siis mulla olisi rahaa vielä. Mulla olisi palkkakattoa vielä 17 miljoonaa, mutta mä en nyt halua ryssiä tätä ja ottaa mitään jätesopparia. Mä tykkään, että mulla on nyt optiota tässä. Tiedätkö tuleville vuosille? Että mä en nyt sitoudu mihinkään typerään. Tää on todella hyvä. Tää on oikeasti todella hyvä. Jos tulee loukkaantumisiin, mä otan varan vuoksi täältä jonkun AHL-suomalaisen, tiedätkö, jonka mä voisin nostaa tarvittaessa. Juha Metsola! Susta tulee AHL-starteri. Se on siinä. Eikö ykköset puutu vielä 1 hyökkääjä? Katsotaan nyt tuplatsekki vielä, jos te ootte oikeassa. Mulla saattoi mennä hommat sekaisin, katsotaan. Sentterit, Granlund, Lundell, Perfetti, Kotkaniemi. Ja Lundellhan pelaa laitaa. No mut joo, siinä on Sisikas, eli siinä on sentterit. Laiturit. Lundell tulee tähän. Texier ulos. Siinä on 3 laitaa. Nyt pitää olla Marner, Björkstrand, Kakko, niin totta. Mulla puuttuu 1 laita. Oot oikeas, joo. Joo. 1 laita puuttu. Mutta tän takia meillä on sitä palkkakattoa. Ja nyt on kaikki suomalaisetkin täällä.
Ja tämän takia tätä rahaa on. Siis Ehlers olisi täydellinen, mutta se laittoi mulle luurin korvaa. Mut miten on? Matt Duchene. Vitsi. Kun Marner on oikea laita, sen pelaajan pitää pystyä pelaamaan vasenta laitaa, ja Duchene ei pysty pelaamaan vasenta laitaa. Mitä jos mä otan jonkun kokeneen Hei. Te, jotka sanotte Bennettiä siellä chatissa, muistakaa mitä Bennett teki just meidän veskarille ekas pelissä. Luuleeko että mä haluan Sam Bennettin mun jengiin? Herra jestas. Jamie Benn. Siis mä voisin ottaa jonkun, eihän me nyt Stanley Cupia olla ekana vuotena voittamassa, eikö niin me voitais vaan ottaa joku, tiedätkö halvempi. Että ei sitouduta mihinkään, vaan otetaan, tiedätkö joku Jamie Benn. Tiedätkö joku kokenut äijä vuodeksi. Mä luulen, että se on nyt se pläni tässä, koska tästä Ehlers-keissistä ei tule yhtään. Ehlers olisi kyllä hyvä. Siis Granlund, Ehlers, Marner 1, niin me voitais melkein voittaakin. Tää on tosi vaikea tilanne. Lähdekö mä koittaa Ehlersia? Mutta kun Ehlers ei ole oikeasti pelaaja, ketä mä edes haluun tänne. Se on kyllä Tanskassa, se tuntee niinku Suomen. Rossi. No mutta Rossi on sentteri. Ja se on RFA. En mä voi RFAta ottaa. Siis mä voin näyttää teille, mitä tapahtuu, kun mä tarjoan RFAsta. Siis RFAissa on vielä se, että jos tarjoaa sopimus, niin siis näistä RFAista pitää vielä antaa varausvuoroja päälle, jos ne haluaa sainata. Ja se on tosi vaikea. Bennett olisi kyllä hyvä. Okei, nyt tää on semmonen juttu. Eihän tää jengi nyt ekana vuotena voittamassa. Mä teen tämmösen mä teen 1 vuoden sopimuksen Jamie Bennin kanssa. Ja mulla on niin paljon palkkakattoa Benny, että money is not an issue. Kokenut Jamie, mitä se nyt saa, vaikka joku 7 miljoonaa. Noin, saat 7 miljoonaa 1 vuoden, okei? Okay? Kokenut äijä nyt sinne 1- tai 2-kenttään. Miksi Ben eikä Duchene? No kun Ben osaa pelaa vasenta laitaa. Se on se ongelma. Eikö osaaks Mikke pelaa laidassa muuten? Siikataan nyt se vielä ennen kuin tehdään lopullisia päätöksiä. Mä siis tarvin 1-kentän vasen laidan. Se on se ongelma. No Granlund, kato. Marner osaa pelaa oikealla ja Granlund keskellä ja oikealla. Mun on pakko homma pelaa, joka osaa pelaa vasenta laitaa. Bennetti nyt. En mä pysty. Ois kyllä niin ärsyttävä pelaaja, että... Noniin, mä teen chatti-buua tällä hetkellä. Mä teen nyt kiinnityksen. Mä otan Jamie Benni. Silloin se Stanley Cup nostamatta. Silloin nälkää. Ei nyt ehkä mikään paras, mutta 1 vuoden... Kun mä mietin jo sitä seuraavan vuoden kesää. Mä en halua sitoutua isoihin diileihin pelaajien kanssa, ketä mä haluan. Jamie Benn, 1 vuosi ja 7 piste. Katsotaan niin paljon kuin voi antaa, että toi pysyy täydessä toi kiinnostus. Tää 7,15. Alright. Kokemusta äijät. Sitten simuloidaan eteenpäin. Katsotaan hyväksyykö Benni. Oho, mikä vaihto. Jamie Benn. Täällä olisi muuten toi Bouchardikin. Mutta Bouchard taitaa olla RFA, joo. Ja meillä on pakit. Noniin, jes. Jamie Benn. Se on siinä. Joukko on valmis. Nyt simuloidaan kauden alkuun, katsotaan kentät, simuloidaan joku eka kuukausi ja laitetaan sitten live poikki. Ollut hyvää settiä tänään. Vitsi, tää on ollut hauskaa tää uusi jengi. Sitten, seuraava kautta. Eikä tässä. 1 jutun mä muuten muutan vielä. On noin mun vaihdettavat pelaajat, koska muuten noita typerit vaihtotarjouksia tulee koko aika. Siellä on vaihdettavia pelaajia. Ei, toi on se, mitä muilla pelaajilla on saatavilla. Onks vaihtomarkkinat se, missä näkyy, kestä mä haluan luopua? Juu. Minkä takia? Siis, tätä mä meinaan. Tää peli luulee, että mä haluan luopua Granlundista, Mikkolasta, Armiosta. Te ette nyt ihan ymmärrä tätä. Mä jätän vaan tän tyhjäksi. Ei oo ketään, kestä mä oikeasti halutaan luopua. Jos mä otan tarjouksia vastaan jostain, niin se on tää Mogilni. Mua vähän kiinnostaa flippaa toi Mogilni sit johonkin jossain vaiheessa. Mä en malta odottaa, että mä näen tän jengin siinä joukkueen rakentamisruudussa. Että miltä tää jengi näyttää. Räty hyväksy perustarjouksen, loistavaa. Päävalmentaja. Totta.
Loistava pointti. Joo, katsotaan muuten coachit läpi. Me ei ole katsottu coacheja ollenkaan. Mulla on täällä Mark Hughes. Okei, meidän coachit ei ole kyllä parhaimpia. Mutta en mä ennen kauden alkua niin lähde nyt antaa monoa. Tiedätkö, jokaiselle coachille pitää antaa mahdollisuus. Mutta jos se suorita, niin GM Tammenpään, niin toi naru ei ole kauhean pitkä. Monoa tulee nopeasti. Kapteenisto ja ketjut laitetaan tämän kesän jälkeen. Ykköskauden surkeat valmentajat ei voi varmaan vaihtaisi Lainus vuonna. Joo, kyllä. Mikko Kokkonen saa tarjouksen, joka sisällöltään 09 tai vajaa milli 2 vuotta. Pelaajasi haavittelevat ahoon Montreal Canadiens. Joo, siis ehdottomasti, kyllä. Vastataan tarjoukseen. Tuo oli nimenomaan tommonen RFA. Kokkonen tänne näin. Täydellinen varapelaaja tai sit AHL-pelaaja. Voit keskustella sun pelaajien kanssa, että ne reenaa kesällä esim. Kestävyyttä, aloituksia ja nopeutta. Joo, noi on semmosia juttuja, tiiäksä, mitä mä en ole vielä franchisessa kattonut yhtään. Toi varmaan oikeasti pitäisi tehdä. Mä oon tehnyt aina ne tavoitteet vaan pelaajille ennen kautta, jonka mä tuun tekemään tässäkin. Armia on nyt kovasti tuolla. Muut pelaajat haluaa armiaa. Thompson rajoitettu vapaa. No joo, se saa hyväksyä sen millin diili, jos hyväksyy. Mua nyt ei silleen kiinnosta. Mikkolasta tulee tarjouksia, Armiasta tulee tarjouksia. Eikö tää peli nyt ymmärtänyt, että mä haluan vaihtaa? En mä halua vaihtaa Armiaa ja Mikkolaa. Helsinkiläinen, no joukkojen sydämiin, niiden pelipaidat on mennyt kaupaksi. Täytyy sanoa, että tää on ehkä NRS tämmönen. Tää franchise-simulaatio on välillä tosi hidas. Mun mielestä tää simulaatio seuraavaan kauteen voisi olla ihan niinku instant. Oho, omistaja. On uusi kausi Tammenpää, joten käydään suoraan asiaan. Olen asettanut tulevalle kaudelle tavoitteita, jotka haluan sinun saavuttavan. Omistaja hengittää niskaa. Odotan sinun lisäävän fanien onnellisuutta niin, että se on vähintään 92. Paljon se on tällä hetkellä? En mä näe tässä mitään. Haluan, että voitamme runkosarjan avauskotiottelun. Totta kai. Joukkojen myymälän on oltava hienompi. Päivitä myymälä 1 tason verran. Tarvitsemme lisää parkkipaikkoja areenalle. Näin on aina ollut. Onpa mahtava innovaatio. Päivitä pysäköinti tällä 1 tason verran. Ei vitsi, tossa on ihan sikana opettelemista. Mutta nyt, hei, ennen kautta ketjut ja kapteenit. Oli Hemming-trade. Joo, mä katsoin vaan ketä mun puolella on. Ja jos siellä oli, tiiäksä, armiaa ja näitä, niin mä vaan saman tien skippasin. Mut voi olla, mun pitäis varmaan katsoa tarkemmin noin. Ei nyt, että päävalmentaja auttaa missään nimessä. Ja nyt, kenttiin. Täällä ei kauheasti oo plussia nyt. Okei, Ben Granlund Marner saa +1 ykköskenttää. Se nyt on se 1. 2. Perfetti Björkström Lundell. 3. Rasmusen Kotkaniemi 2. Saa +2. Toi on muuten todella hyvä. Sitten on Armia Sisikas Texier. Niinku mitä mieltä ekan, siis Linus Drafti eka kausi, mun mielestä näyttää oikeasti aika hyvältä. Sandin Peace, Spence Mikkola ja sit Välimäki Jokiharju. Ei oo pluskemioita, mistä mä en oo kyllä kauhean innoissani, mut silleen, nyt on niinku aika roolitettu jengi. Mä luulen, että me taistellaan just pudotuspelipaikasta. Mut mitä ootte mieltä? Tietenkin tää on meidän eka kausi. Nyt lähdetään niinku alta vastaajan roolista enemmänkin taistelee. Ja mä luulen, että 2-3 kausi on enemmänkin se juttu sitten. Et sit rupee niinku lähtee. Okei. Okay. Laitan Lundell mieluummin keskelle ja Perfetti laitaan. Katsotaan, kun mulla on paremmat aloitukset. Perfetillä on 1. Niin sen takia mä laitan Perfetin keskelle. Noniin. Mutta hei, no joo, no itse asiassa mä laitan Lundellin keskelle, koska Suomi-sentterit, Granlund, Lundell, Kotkaniemi, siinä on aika hyvä fiilis. Ja nyt lasketaan vielä, että mulla on oikein määrä suomalaisia täällä. Eli puolet jengistä pitää olla suomalaisia, se on 10. Granlund, Lundell, Kotkaniemi 3, Kakko 4, Armia 5. Sitten on Mikkola 6, Välimäki 7, Jokiharju 8. Laskiks mä väärin? Eiks mulla oikeesti oo? Annunen 9. Mut mitä mun 4. Niin täällä on Texier. Joo, tänne toi... täältä puuttuu joku. Kiviranta. Just näin. Mikä Texier siellä on? Herran jestas. Nyt on paljon parempi. Noin. Sitten...
Nyt on duuni YVllä. Okei, siis Granlund ehdottomasti pyörittäjän tontilla. Granlund on kyllä paras tuolla kulmassa. Kulmas jakaa lättyy. Marner on tuolla laukojan paikalla. Ei ole ehkä paras spotti sille, mutta fakta on, että ei ole vaan parempaa tällä hetkellä. Sitten mennään puolustajiin. Täällä on Sandin on paras kiekollinen pakki. Laitetaan Sandiin tohon noin. Joo, Ben voi pelaa maali edessä. Se on varmaan siinä aika hyvä tossa keskellä. Ja onks Lundell vetäjä? Huomaa vähän, että ei oo kyllä vähän on tekemistä nyt YV:ssä. Toi on -2, mut tässä on aikalainen pelaajat, ketä mä haluun tänne. Olisiko tää parempi ehkä jollain Perfetillä? Ei, se on vaan huonompi. Mä luulen, että mun pitää elää ton -2 kanssa. Ei mulla varmaan niinku oo vaan parempaa tohon noin. Sitten 2 YV, -3. Tää on ihan järjetön setti. Mitä jos 2 YV:stä tehdään Suomi YV? Kotkaniemi tohon keskelle. Midi. Kiviranta on ennenkin tehnyt häkkejä. Kiviranta laitetaan tänne. Noi. Sitten ei kyllä Perfetti pelaa YV:llä. No, Perfetti voi vaikka pyörittää tota koko paketti. Nyt on kyllä randomi YV ikinä. Joel Armia. Suomi YV, Call Perfect. Uskomatonta. Eikö, niin Lundell on väärän tontilla. Eli tosta noin. Ja Mikkola itse viiva. Mikkolahan on hyvä. Me tarvitaan joku viivapelaaja tänne. Ei se kyllä paras kiekollinen pakki oo, mutta on se ainakin jotain. 4 pelaaja YV. -5. Siis... Tiedätkö, kun te laitatte tässä peliset parhaat kentät, niin käykää katsoa nämä teidän spessutiimit, koska nämä on niitä juttuja, mitä nämä coachit laittaa ihan vihkoon. Siis miten voi ollakin näin huono YV? Neljän miehen YV. -4. Mä laitan vaan mun 1- ja 2-kentän äijiä tänne. Jos ne saa -kemiaa, niin se voi olla, että mä en vaan saa parempaa. Tää vaikuttaa siltä, että mä saan uuden coachin. Tai tarviin uuden coachin. Joo, 2-kenttäkin saa. Tää on kyllä aika sairasta oikeesti, kuinka huonot nää on nää. Nää. Joo. No, mä laitan mun 1- ja 2. Mä laitan niitä pelaajia tänne, ketä mä haluun. Ja sit jos ne ei suorita, niin sit vaihdetaan kesken kauden jotain. Nää -kemiatkaan ei nyt aina kerro tarpeeksi. Oikeesti. Tai silleen, että niinku, et välillä sulla voi olla miinuskemia ja pelaajat silti suorittaa. AV. Yleensä mä annan AV aika lailla olla. Mun mielestä just näin. +4-2 AV. Mun mielestä nämä botit osaa AV tehdä yleensä aika hyvin. Perfetti ihan hyvät näyttää. Sitten tosi paljon tulee aina 3v3. Tietenkin runkosarjassa. Katsotaan nää vielä. 3. kenttä. Marner, Granlund, Peach näyttää hyvältä. 2. Lundell, Ben. Ehdottomasti laitetaan Perfetti tähän näin. Ei riitä Miksi ei vaihtunut? Ei riitä Benille alka 3-3. Eiköhän me tiedä tässä. Perfetti. Vaihda coachi. En mä nyt ennen peliä voi coachia vai... Pakko päästä testaa tätä pelaajaa ja sit niinku sen jälkeen mennä kattoo. Täältä näin laitetaan Mikkola. Yes. Ja sitten Perfetti oli tuolla. Rasmusen. No tähän voi tulla toi Beni vaikka. Siis, näettekö te kuinka typerästi noi kentät tekee? Mä otan Perfetin tilalle tuon Benin, niin sit se meni tänne. Mut tääkin pitää vaihtaa Kotkaniemi. Ei herranjestä, sit se menee viivaan. Jos nyt ei vaihu, niin sit mä annan se olla. Mun starat ratkaisee tän pelin jo ennen kuin se menee 3v3. Noniin, no nyt se vaihtuu. Kotkaniemi voi pelaa viivaa. Alright! Hei, hyvältä näyttää. Sitten vielä joukkueen kapteenit. Ja Mikael Granlund, hän on selkeä kapteeni tälle joukkueelle. Se on tän jengin sydän. Ensimmäinen suomalainen niin kun, joukkue NHL-historiassa. Mikael Granlund, en keksis ketään parempaa tähän näin. Legenda. Sitten Mitch Marner, pitkä diili, tulee olemaan tämän jengin sydän. Ehdottomasti A. Ja olisiko Niko Mikkola semmonen leader-pakki tuolla alakerrassa? Joo, annetaan Mikkolalle toinen A. Eli Mikkola, Marner ja Granlund. Yes. Ja sitten, ennen kuin kaus alkaa, niin
sama juttu kuin kaikissa franchiseissa, mitä mä oon aina tehnyt. Eli homman nimi on se, että loukkaantumiset pois päältä runkosarjaa ja playoffeihin päälle. Syy on se, että nämä pelaajat muuten loukkaantuu käytännössä joka toinen peli, ja sit mun pitää koko aika olla muuttamassa noita kenttiä, ja sitten tää franchise ei ole mitään muuta kuin sitä. Eli se on vähän ikävä. Viimeinen juttu, mitä tehdään ennen kuin mennään... Oota, Venäs. Vielä AHL-kentät tosi nopeasti. Näitä mä yleensä ei muuta, mutta mä katon vaan, että nämä on niinku parhaat kentät. Meillä on jotain 50 overalleja täällä, mutta antaa olla. Räty ja kumppanit kärrää tätä hommaa ja toivottavasti se riittää. Metsola. Eikö mä sainannut Rimpistä? En tainnut. No, Metsola hoitaa hommat. Yes. Ja sitten vielä nämä uudet omistajajutut. Nämä on mielenkiintoiset. Vitsi on venannut, että näitä pääsee laittaa. Pelipaidathan me laitettiin jo kuntoon. Aseta hinnat, mutta täällä on muitakin hintoja, mitä pitää tehdä. Otteluliput! Paljon Suomessa pitää... Siis... fanit saattaa vähän buuaa, mutta... Siis jos Suomessa olisi NHL-jengi, niin kyllähän porukka maksaisi. 40 kotipeliä, NHL-pelaajia. Vähän nostetaan nyt yläkatsomohintoja. Laitetaan tonne 90 ja alakatsomosta pitää pulittaa. Ehkä vähän kallista, mutta jos jengi eikä hallilla, niin sitten lasketaan näitä. Aitiopaikka. Aika halvalla pääsee aitio. Hei, aitio on ihan VIP experience. Hinnat ylös. Saatte pelipaidat halvalla, mutta... Kyllä nämä on varmaan ihan hyvät lippujen hinnat. Mä oon kyllä lähtökohtaisesti lippujen hinnasta sitä mieltä, että pitää saada porukkaa halvalla sisään. Pysäköinti ihan bias. Siis ei me mitään pysäköintiä oikeasti. Halvin mahdollinen pysäköinti. Ne maksaa jo lipuista ton verran. Täällä voi jokaisen pelaajan pelipaidat vaihtaa niinku erikseen. Kotipelipaita 234 ja lapsien paita 100. No tämähän me vaihdettiinkin jo. Yes, alright. Kioskit. Limonadi. Nää on ihan järkyttävä hintaisia aina hallillaan. Terveellinen juoma, popparit femma, limu 3 €. Vesi, oikeesti, vesipullo 2 €. Kyllä nyt vettä saa juoda. Kahvi, jotain 3 € kahvi, pähkinäsekoitus, mehukin voi olla aika halpa. Noni, loistavaa. Sitten miten nämä budjetit on? Markkinointibudjetti, yleinen mainostus, ottelulippujen mainostus, kausikorttien mainostus. Siis eihän meidän tarvii lippuja mainostaa, koska fakta on se, että jos Suomessa on NHL-jengi, niin kaikki tietää. Kohdeyleisö tietää, ei meidän tarvii. 20% näihin. Ja yleinen mainostus, ylivoimaisesti maksimi. Just näin. Aina nähdä, miten tämä peli sit simuloi nää. Tai tuleeko niinku omistajat kommenttia, jos jotain ei tapahdu, tai mitä ikinä. Päivitä ja ylläpidä. Siis coachihan sanoi mulle, tai omistajan sanoi mulle, että oliko se, että kioskeja pitää parantaa. Tossa, omistajan tavoitteen vaatimus. Joukkojen myymälä. Joo, päivitetään myymälä ehdottomasti. Ja parkkipaikalle. Joo, parkkipaikat on pakko olla kunnossa. Tehdään noin, mitä omistaja halusi. Ja sitten on aika mennä kauteen. Itse asiassa täällä oli yksi juttu vielä. Mun on pakko käydä katsoa se promo. Mä tiedän, että näitä voi tehdä täällä. Kauden eka kotipeli, eikö niin? Onko se Winnipeggia vastaan? Tässä näin. Kotona. Marner Bobblehead. Kaikki, jotka tulee paikalle, saa Marner Bobbleheadi. Marner on joukkojen... Nää saa määrittää loput automaattisesti. Tuolla nyt on niin justiinsa. Simuloidaan seuraavaa ottelua. Tai simuloidaan runkosarjaa suoraan. Okei, mennään eka kuukausi kaudesta ja sit laitetaan live siihen. Katsotaan, miten tää jengi lähtee suorittamaan. Oli valmentaja Matt Hughes. Kauden alku on täällä ja meillä on erinomainen tilaisuus johtaa joukkuetta haluamallanne tavalla. Joo, mä joudun lähteä, niin soitella. Kauden tavoite. Olen samaa mieltä. Mitä ajattelet tästä kokoonpanosta? Katsotaan kokoonpanon paperilla on joitakin ongelmia selvitettävänä, mutta tämä joukko on tarpeeksi hyvä kilpailemaan pudotuspelipaikasta. Se on tavoitteeni tälle kaudelle. Hyvä, että sä sanoit tämän. Kyllä tää joukko ehdottomasti pudotuspelipaikasta. Siis mä oon samaa mieltä. Eka kaus pudotuspelit, Mitch Marner Grant kantaa. Me ollaan samaa mieltä tästä näin. Kiitos luottamuksesta. Tämä voi olla alku joukkueella loppuun. Kiitos.
Tuu kattoo Winnipeg. No niin, sieltä tulee hallille heti jengi. Valmentaja Matthews. Oliko Matthews valmentaja? Meni ihan ohi. Budjetin kohdistus. No mä tein tän jo, hei coach. Ei mitään hätää. Sisikas ei ole lähes mihinkään. Mä tykkäisin, jos mä voisin sanoa noille boteille, että älkää niinku heittäkö mulle treidipyyntöjä. Silleen, että ei mun jengi on valmis ja mä haluan nyt nähdä, miten tää joukkue nimenomaan suorittaa. Ei oo mitään väliä niinku. Ja eka kotipeli Winnipegiä vastaan. Uskomatonta. Siellä on Connor Hellebuyck, kumppanit. Hellebuyck tiedetään, että runkosarjassa saa kiekkoja kiinni, playoffeissa ei sit niinkään, mutta päivällä eteenpäin. Is it time? Winnipeg Jets vastaa Helsinki Northern Lights. Ensimmäinen ottelu tällä joukkueella. Kamo äijät. Bring something on the table! Ensimmäinen erä. Kuka tekee? Fanit maksaa maltaita lipuista ja tää on se esitys, jonka te laitatte pöytään. Toinen erä. Ei herran jestas. Ei me kyllä kotidebyytistä nyt maali pitää saada tehtyä. 13. Ei maalia! 8 minuuttia. Kuka tästä on vastuussa? 5 minuuttia ikään Hellebuyck ja kumppanit. Kotiavaus, ensimmäinen suomalainen joukkue NHL:ssä ja 0 maalia tiskiin. 0. Ihan käsittämätöntä. Kun asetan tavoitteita vuoden alussa, odotan, että ne saavutetaan. Petun kuitenkin tulokseen tällä kertaa. Älä ota tätä tavaksi, jotta vältät seuraukset. Omistajat tulee vähän. Noniin. Katot. Ja katastrofi. Jes, mennään 1-2. Eka kuukausi. Lokakuun loppuu Carolina-peliin asti. Se on noin 10 peliä. Nyt jengi, näyttäkää. Sitten on Anaheimi vastaan vieraissa. Ja vieraskentältä. Sieltä ensimmäinen voitto Anaheim Ducksista. St. Louis seuraavana. 5-0 häviö. Siis 1-4-0. Mä luulen, että tää on hyvä jengi. Ei oo totta. Meillä ei ole yhtään kotivoittoa vielä. Vierais ollaan voitettu 2 peliä. Taas Floridasta vierasvoitto. Vegasista vierasvoitto. Siis kun me päästään Rapakon taakse, niin tää on ihan hullu. Ihan hullu jengi, mutta kotikaukalos. Nyt on kotipeli Ottava vastaan. Ja sieltä Ottava vastaan eka kotipeli. Hei, voittoputki. 6 ja 6, ekat 12 peliä kautta. Okei. Te näette siis, onko kotipeli vai ei. Tuossa lukee V tai K aina vieressä. Ja sit jos on pelejä tulossa niinku pelejä tulossa, niin sit jos on @merkki, se on vieraspeli. Jos on VS, niin se on kotipeli. Okei, no mut siis alkuhan oli ihan katastrofi. 1 ja 4, mut 1 ja 4 startin jälkeen, niin Northern Lights pääs ihan ok tahti. Ja Marner ja Granlund ylivoimasti pelipaitoikin myyty eniten näitä kahdelta ja suorittaa. Lundell, loistava, 9 pistettä. Jamie Benn, hei, vuoden diili 8 milliä, tai mitä? Vuoden diili 7 milliä, hyvin suorittaa, perfetti 8 pistettä. Loistava. Sitten, kuka ei suorita? Täällä on Kotkaniemi, järjetön, silloin se 5 vuoden sopimus. Joku 5 vuotta, 3 pistet, ei hyvä. Kiviranta -3. Okei. Neloskenttä ei toimi ja kolmospakkipari ei toimi. Niin on ne perhanan Suomi-pelaajat siellä jämäkentissä. Tähän reagoidaan sitten seuraavassa franchise-jaksossa. Miten maalivahti? Annunen. 98 torjuntaprosentti Annuselta. Ottaako Annunen jopa ykkösveskarin tonttia Gustafssonilta? Lopetetaan tää live vielä. Tossa on seuraava kotipeli Canucksia vastaan. Mä menen ihan kattoo sen pelin loppuun. Te näette, miltä tää areena näyttää ja miltä nämä pelipaidat näyttää pelissä. Te ette ole vielä nähnyt. Mä pitkään tein duunia niitten kanssa eilen, niin mä haluan, että näette se. Rangers vastassa, hieno voitto. Tää on kyllä hyvin voittanut tää jengi nyt pelejä alun jälkeen. Mä luulen, että se tulee olemaan siinä ja siinä voitetaanko me tai tuleeko me päästään playoffeihin. Ensimmäinen erä. Lights vastaan Vancouver. Kaapo kakko. Huikeeta. Toinen erä.
4-2 johto. Loistavaa. Mä en muuten kattonut tätäkin maalta. Voidaan katsoa pelin jälkeen. Sitten simuloidaan tonne loppuun. Niin käydään katsoa vähän kotifanit Suomessa. Mikä on tunnelma? Mikä on tunnelma Helsingissä? Kolme minuuttia, 2 minuuttia. Noin. Minuutti jäljellä kautta. Tässä on tosiaan pelipaidat, jos ette ollut katsoa striimin alussa. Northern Lightshan on niinku, eli revontulet on niinku joukkojen teema. Niin musta ja valkoinen on päävärejä. Ja sitten lisäsin vähän tommoista revontuliväriä. Tommoista vähän vihreä, sinertävää ja liilaa. Mun mielestä noista tuli ihan hienot. Chatti ainakin vaikutti alkuun tykkäävän, kun mä näytin teille näin. Liveekö yöllä NR-peli? En. Kaikki mun Toronto-pelien reaktiot. Hei, mä johan 4-2. Käydään vähän pelaa tällä jengillä. Joo, tää on itse asiassa hyvä. Mun on kyllä pakko vaihtaa tätä. Mä katson tällä hetkellä koneen näytön tätä, niin toi on super pieni. Käydään vähän pelaa tällä jengillä. Mä en oo itse asiassa millään franchise-tilalla pelannut joukkueella, niin nyt päästään kattoo sitten. Jes. Mun mielestä nää on hienot paidat. Eiks ookki? Oikeesti. Mä nyt kehun omia tekeleitä, mutta te voitte kertoa kommenteissa, onko hienot. Ja kotiareena. Käydään vähän kattoo tätä areenaa. Täällä on niinku... On hienoa. Kuvitelkaa nyt, kun Suomessa olisi tämmönen NHL-joukkue. Siellä on värit. Täällä on mä oon kaikki detailit laittanut kuntoon. Kato, koppikäytävillä on noita raitoja ja penkkien värit. Ja mä kaikki mä oon tehnyt. Mikkola, Spense, Kotkaniemi, Rasmusen ja takatolppa. Mikkola. Nyt joku valittaa, että mä cheattaan, kun mä menen itse pelaamaan, mutta tyhjä maali. Jamie Benn vetää ohi. 7 milliä vetää ohi tosta. Ehkä niinku, jos mä mietin nyt pelipaitoa, niin toi raita valkoinen raita nois sukis on ehkä vähän liikaa. Mä tykkään tosta raidasta nois niinku käsis, mutta mä en tiedä, onks toi vähän tyhmä nois sukis. Ja Kaapo kakko. Mä en saa ajat kiekkoa tyhjiä. Gustafs ottaa Maria. Näin on Helsingin Northern Lights. Franchise mode aloitettu. Hei, äijät, kiitos kun katsotte live. Oli ihan siis super paljon jengiä täällä, upea nähdä ja hyvä startti saatiin tällä. Kertokaa vielä kommenteissa, mitä mieltä olitte. Ja ensi viikon keskiviikkona jatkuu sitten taas. Eli tosiaan joka keskiviikko kello 3 vedetään joku noin 1,5 tuntia tätä settiä. Tunti-1,5. Mä luulen, että tänään oli vähän pidempi kuin nämä tulee yleensä ole, koska tosiaan tää alku oli paljon säätöjä, paljon näytettävää, paljon juttuja. Mutta hei, kiitos. Hyvät päivänjatkot kaikille ja seuraava kerta.